Mutta joo, siellä on uusia rajoituksia nyt tulossa. Mitäs sä seurasit? Oletko katsonut siellä on nyt, jos on privaatti liikuntapaikka, niin sitten 3 viikon sulku he suosittelevat sitä. Peliautomaatit suljetaan vähäksi aikaa ehkä. Ei, jos ei tarvitse, niin ei Helsinkiin menisi. Joo. Ja sit... ei saa olla ryhmässä enemmän kuin 10, joo. Joo, ja sitten tuossa on, jos on kauppakeskus, niin siellä, jos siellä on sellainen tila, missä ihmiset voivat istua, niin ne pitäisi sulkea. Ne oli, mä katson täältä Helsingin Sanomien. Mm-hmm. Mä katsoin, että Helsingin alueella yläasteella, yläkoulussa on maskit. Meillä on vielä tällä viikolla on nyt yhteiskunta aiheena, siis yhteiskunta, ja mulla on tässä 2 asioita, nyt saat valita. Haluatko puhua tällainen niin kuin suomalainen reagointi, miten sä reagoit eri tilanteissa, mulla on täällä erilaisia kysymyksiä ja sitten vähän myöskin täällä on kertomista. Ja sitten mitä sä ajattelet tämän päivän Helsingin Sanomista oli yksi juttu. Tai sitten täällä on näistä yhteiskunnan asiointipaikoista, mitä sä puhut. Kumpi kiinnostaa enemmän? Suomalainen reagointi. Joo, me voidaan ottaa sieltä sitten. Täällä on erilaisia asioita ja nyt sä voit reagoida ihan niin kuin sä itse reagoisit, ja sitten sen jälkeen voidaan puhua vähän siitä, että miten sitten Suomessa on tavallisesti reagoidaan. Joku pyytää sulta rahaa. Miten sä reagoit? Vaikea sanoa. Mitä sä puhut? En tiedä, riippuu päivästä ja riippuu, mikä mulla oli päivä. Jos oli onnellinen päivä, ehkä mä voin antaa euroa tai 2 euroa. Jos oli vaikea päivä, mä voin sanoa, että anteeksi, mulla ei ole rahaa. Vain kortti. Huonona päivänä, mä sanon aina näin, kun sä sanot tämän viimeisen, koska mulla ei ole koskaan rahaa. Mulla on vain kortti mukana, niin en mä voi antaa mun korttia. Se on mahdotonta. Eli mä sanon, anteeksi, mulla ei ole rahaa. Mulla on vain kortti. Ja sehän on varmaan, mä luulen, että toi on aika tyypillinen tilanne melkein aina. Melkein kaikilla on tämä. Vai pidätkö sä aina kukkarossa? Onko sulla fyysistä rahaa? On. Joskus tarvitsen, jos olen autolla, pitää maksaa parkkipaikasta. 1 euro tai 2. Ja siis mulla on aina. Joo. Mulla on myös siinä, jos mä olen autolla liikkeellä, niin mulla on aina applikaatio. On monta erilaista applikaatiota ja en koskaan käytä rahaa myös siellä. Eli se on ihan erikoinen tilanne, jos joskus on 1 euro mukana. No sitten sä olet kotona ja joku soittaa ovikelloa ja haluaa myydä sulle jotakin. Mitä sä sanot? Aina. Mä sanon, että kiitos, en tarvitse. Onko joskus ollut hankalia tilanteita
Lähtevätkö he heti pois? Ei ole. Ei. Joo. Se, muistatko, mitä viimeksi joku on halunnut sulle myydä? Oh, ehkä oli yksi kerta Suomen elämässä. Mun elämässä Suomessa. En muista. Ehkä 4 vuotta sitten tai 3 vuotta sitten, kun mä asuin keskustassa. Mm. Mutta nyt asuin kaukana keskustasta. Joo, kaukana keskustasta on ihan hyvä. Keskusta, siis tässä ei ole. Kukaan ei tule. Joo. Joo. Mä asun noin 3 kilometriä keskustasta, mutta mä asun omakotitalossa. Ja aika usein tulee joku koputtaa ja minä haluan tehdä kattoremonttia, minä haluan tehdä teille putkien tarkistuksen, minä haluan tehdä jotakin. Ja mä myös aina sanon saman, että kiitos, jos mä tarvitsen, niin mä otan yhteyttä. En halua nyt. Tai nyt mä sanon, että mä muutan pian täältä. En halua nyt tehdä remonttia. Niin. Selvä. Ehkä no, koska oma kotitalo. Mutta asun kerrostalossa ja tässä ei ole myyjä. Joo. Joo. Ja siellä voi lukea siellä ovessa tämä kaupustelu kielletty. Oletko nähnyt? En nähnyt. Joo. Se tarkoittaa, että ei saa myydä. Eli aika monessa kerrostalossa on tämä. No sitten mulla esimerkiksi tänään on ollut 3 kertaa joku puhelinmyyjä soittaa. Mikä on, onko sulla joku repliikki, mitä sä sanot usein? Usein sanon, anteeksi, en ymmärrä. Voisitko toista, koska aina puhelinmyyjä puhuu tosi nopeasti aluksi. Joo. Ja sitten hän toistaa. Mm-hmm. Ja sitten usein sanoin, että kiitos, en tarvitse. Mutta, jo, mutta joskus haluan kuuntella, koska se on harjoitellut mulle. Joo, sä voit sanoa, että hei, voisitko sanoa kaikki 3 kertaa vielä? Mä haluan treenata. Voi olla, että puhelinmyyjä on väsynyt sen jälkeen eikä halua. Mä aika usein sanon myös, että en koskaan osta lehtiä tai anteeksi, olen nyt palaverissa, en voi puhua, voisitko soittaa myöhemmin. Ja sitten mä katson puhelinnumeron ja tiedätkö mikä on esto? Esto. En tiedä. Eli mä usein laitan sitten sillä tavalla, että hän ei voi soittaa toista kertaa, koska mä normaalisti aina vastaan, koska se voi olla asiakas, se voi olla opiskelija, mutta sitten kun mä huomaan, että se on puhelinmyyjä tai joku. Ja minulla on applikaatio täällä. Minä maksan joka vuosi siitä, että ei tule mainoksia, mutta ei auta. No sitten tämä on myös aika usein mulle tulee. Tuleeko sulle, että minä teen tutkimusta kulutustottumuksista, minä teen tutkimusta yritysten, miten yritykset pärjäävät koronan aikana. Minä teen tutkimusta naisten kasvojen hoidosta. Tuleeko sinulle? Ei. Mulla ei ole kokemusta, mutta miehelläni oli kokemus ja on nyt. Ja noin 1 kerta kuukaudessa joku soittaa ja teki tutkimuksen. Okei, joo. Kerran
kuussa. Sä voit sanoa kerran kuussa, yksi kerta kuukaudessa, kerran kuussa. Joo. Eli sulla itsellä ei ole kokemusta, mutta kuvittele, nyt mä soitan sinulle ja hei, täällä on valtion tutkimuskeskuksesta. Minä teen tutkimusta suomalaisten ihmisten, kaikkien ihmisten kengän numeroista. Voisitko kertoa sinun kengän numeroista? Okei, ja voin kertoa. Mun kengäs numerot 37. 37. Joo, mä luulen se on aika tavallinen kengän numero. Joo, normaalisti heillä on paljon kysymyksiä, mutta tämä tutkimus oli pieni. Sitten hän sanoo, että kiitos. Kiitos paljon ja sitten voi olla hän soittaa ensi viikolla jostain toisesta. Kyllä. No sitten tämä ei ehkä ole normaalia. Ei tavallisesti kukaan tule. Voi olla joku asia, joku ihan vieras ihminen tulee, mutta nyt sinun kotiin tulee joku soittaa ovikelloa tai koputtaa ja hän haluaa saada kahvia. Mitä sinä sanot? No, ehkä mä sanon, että anteeksi, en halua, että mun kodissa on ei tuttuja ihmisiä. Viereitä. Joo. Nyt koronan takia voi hyvin sanoa, että minä en halua. Joo. Halua kontaktia, mutta normaalisti myös. Se ei ole, onko sulle koskaan tullut niin, että joku vieras tulee? Mulle en ole. Joo, joo. Ehkä, no joskus joku myyjä on halunnut tulla minun kotiin sisälle. Ja normaalisti, jos en tunne, en myös halua, että hän tulee sisälle, mutta joskus voi olla, että täytyy jonkun aikaa puhua ovella ja sitten sanoa, että nyt hei hei, ei ole aikaa keskustella enempää. Mutta mä ajattelen, että normaalisti kukaan ei halua ihan vieraita ihmisiä kotiin, jos ei tunne. No sitten numero 6 on sellainen, että joku on tuolla kadulla ulkona ja hän kaatuu siellä. Sä näet, että hän kaatuu. Mitä sä sanot hänelle? Mä kysyn heitä, tarvitsetko apua? Mm-hmm. Tai voin auttaa sua? Tai pitääkö soittaa ambulanssi? Kyllä. Oletko joutunut joskus tällaiseen tilanteeseen? Joo. Oli. Ehkä pari kertaa elämässä. Joo, joo. Oletko soittanut ambulanssin? En. Vain autoin. Joo, joo. Ja se on, ei ole ollut niin huono tilanne, että tarvitsee. Joo, se on. Ehkä tarvitsetko apua, voinko auttaa? Pitääkö soittaa ambulanssi tai sitten ehkä siitä syntyy keskustelua. No, jos sä olet kerrostalossa, jossakin kerrostaloissa on naisten ja miesten saunavuorot, ja sun naapuri ehdottaa sulle, että tulisitko sä hänen kanssa samaan aikaan saunaan. Mitä sä sanot? Mielenkiintoinen kysymys. No, aikaisemmin. Kun asun kotimaassa, mä sanon, että ei saa, koska nyt naisten aika. Joo. Ja ei saa tulla, mutta Suomessa ehkä toinen tapa, toinen juttu. Joskus naiset ja miehet voivat olla yhdessä ja vaikea sanoa. Jos mä tiedän, kuka se on, jos se on mun naapuri,
No, ehkä mä sanon tuli, mutta pitää olla... Tuttu. Ei. Vai? Vai että on joku... Pyyhe. Pyyhe tai vaatteet. Joo, joo, uimapuku tai pyyhe. Joo, siis nämä lenkkisaunat on ainakin sellaisia. En tiedä nyt tällä hetkellä, mä luulen, että kerrostaloissa on aika tiukka systeemi nyt monessa kerrostalossa, että ei ehkä tarjota lenkkisaunaa, mutta monessa kerrostalossa on naisille oma lenkkisauna, miehille oma lenkkisauna, eli silloin se voisi olla. Mikä se sun repliikki on, jos sä olet positiivinen? Tuli vaan. Joo, tai mennään vaan. Mennään vaan. Haluatko sä kysyä jotakin kellonaikaa? Tai... Ehkä miksi sinä tulit nyt? Ehkä, ehkä sinä unohdit, että sulla on oma aika. Vähän joo. Myöhemmin. Joo, tai sitten voi ehkä kysyä, jos se on tällainen lenkkisauna, niin sitten mihin aikaan esimerkiksi naisten lenkkisauna on. No joo. Se voi olla. Ja silloin sekasauna on sellainen, että on niin kuin molemmat. Mä ajattelen, että kerrostalossa ei ole tällaiset. Perheet ovat, tai sitten on naisten oma ja miesten oma saunavuoro yleensä. No joo, kun asuin keskustassa, meillä oli, meidän perheessä oli oma aika 1 tuntia. Kyllä, ja, joo. Ja oli yksi tilanne, yksi tapaus, kun naapuri tuli ja sitten sanoi, voi anteeksi, joku joo. Keskustassa. Joo. Sitten jos tulee niin kuin väärään aikaan, niin anteeksi. Tulin väärään aikaan. Joo. Se on vähän nolotilanne sitten, jos on toisen oma saunavuoro silloin. Mutta joo, kyllä mä ajattelen, että normaalisti se on kuitenkin erikseen naisten vuorot ja miesten vuorot. Ja sitten on ne omat saunavuorot. No sitten on sellainen tilanne. Nyt mä en muista, onko sulla ajokortti. On. Joo. Sä vahingossa ajat toisen ihmisen auton ja siihen tulee pieni lommo. Ja se on nyt mun auto. Mitä sä sanot mulle? Oh. En tiedä. Onneksi mulla ei ole tilannetta. Siis en tiedä. No ehkä voi anteeksi, tarvitsetko apua? No, onko sulla joku hätä? Hätä. Ja jos ei tarvitse soita ambulanssi ja ihminen ei tarvitse apua, ehkä mun pitää soittaa vakuutusyhtiön. Tai poliisille, riippuu tilanteesta. Kyllä, joo. Tavallisesti aina täytyy soittaa poliisille siksi, että poliisi tulee ja katsoo, vaikka olisi ihan pieni juttu, niin poliisi katsoo sen ja sitten, että tarvitseeko vakuutusyhtiötä siinä, jos... No, mä ajattelen, että jos sä vaan törmäät vähän, niin autoon ehkä tulee jotakin. Mutta mitä sä voisit kysyä sitten, koska siinä on varmasti joku korvaus, jos tulee autoon lommo, niin mitä sä kysyt siitä autosta? En tiedä. Nyt on ehkä kutsuttu poliisi sinne paikalle. Poliisi on katsonut, joo, tässä on lommo tässä autossa, se on sinun vika. Niin mitä sä puhut vaikka minulle, jos mun autossa on lommo? Että voin korvata? Joo. Kaikki summa. Joo, voinko korvata tämän tai sitten miten?
voin korvata tämän. Koska normaalisti sitten vakuutusyhtiö sen katsoo ja siitä tulee joku arvio, niin se on sellainen tilanne. Nyt jos tehdään niin, että mä laitan tästä seuraavan tehtävän. Täällä on, mitä sä kerrot. Mä laitan nämä. Mä käyn nopeasti avaamassa lapselle oven ja tulen ihan heti takaisin. Niin katso sillä aikaa, että tätä tehtävää saat tehdä, puhua näistä ihan heti. No niin, anteeksi. Ehditkö katsoa vähän, minkälaisia kysymyksiä siellä on? Mä katsoin sanakirjassa, mitä tarkoittaa havainto. Mm-hmm. No mitä tarkoittaa havainto? Se on joku tilanne tai asia, jonka mä huomasin. Mm. Joo, ja havaita ja huomata on melkein sama. Eli sinä katsot ja näet ja sinä huomaat jotakin. Huomata on vähän niin kuin puhekieltä ja sitten havaita on ehkä vähän tyyli, on korkeampi. Mutta havainto, sille ei voi sanoa, että huomanto. Sellaista sanaa ei ole. No niin, mutta mitä ajattelet? Voisitko kertoa vähän näitä? Onko noin muut selviä, mitä täällä on? Joo. Joo. Mitä havaintoja sulla on ollut vuosien aikana? Vuosien aikana. Se tarkoittaa, että tämän vuoden aikana vai? Se tarkoittaa koko sitä aikaa, kun sä oot asunut Suomessa. Aha. Millaisia havaintoja? Vaikea. Tarvitsen aika pitämään itseä tästä asiasta. Mm. Ehkä. No. No, esimerkiksi pari juttu. Huomasin, että kun tulin ruokatilalle, ruokahuoneeseen, ja kotimaassa me aina sanomme hyvä ruoka haluaa. Ja kun minä sanoin, kaikki katsoivat ja kysyivät, mitä? Se oli vähän outoa. Kyllä. mutta Suomessa tosi usein puhuvat kiitos esimerkiksi kaupoissa kassalle. Tosi usein kiitos tai hei tai moi. Ja kotimaassa harvoin. Okei. Joo, toi on sellainen, koska mä olen ollut paljon kansainvälisten ihmisten kanssa, jotka tulee toisista maista, niin mä sanon aika usein hyvää ruokahaluja, mutta mä olen oppinut sen toisilta, mutta sitten tiedän sen, että niin kuin mun omassa esimerkiksi perheessä tai suvussa, niin en koskaan kuule sitä, että se on mielenkiintoinen juttu, että jostakin syystä me ei sanota. Mutta sitten kun ruoka on syöty ja valmis, niin kyllä kaikki sanovat kiitos. Ja joo. Se on.
Joo. Tai vielä yksi tapa. Sanota usein terveydeksi, joo. Jos ihminen tekee. Joo. Jos aivastaa. Jos ihminen aivastaa. Eli ei sanota usein. Joo, ei sanota. Joo. Voi sanoa, mutta se ei ole ehkä sellainen pakollinen. Ei ole ihan pakko sanoa, jos ei. No onko joku sellainen, nämä on ehkä sellaisia, mitkä on sua yllättäneet, mutta onko joku sellainen kamala tapa, mihin sä et totu ikinä, mikä on sun mielestä hirveä? No Suomessa, kun mä asun Suomessa, mulla ei ole tätä tilannetta. Joo. Siis en voi kertoa. Joo. Entäs onko sitten joku sellainen, mikä on niin kun oikein ihana, mistä sä pidät? Kaikki hymyilevät. Okei. Okay. Onko se totta? Joo. Okei, okay, joo. No, minusta hymyilevät useampi kuin kotimaassa. Okei, okay, joo. No ehkä riippuu niin päivästä ja, tai maan tilannesta. Niin, voi olla. Ja sitten ehkä juuri palvelutilanteessa, niin se, joo, mielenkiintoista. No, me puhuttiinkin jo tuosta viimeisestä kysymyksestä, että millaisia rajoituksia nyt koronan takia on. Mutta sitten mulla on vielä yksi kysymys sulle ennen kuin lopetetaan tänään. Niin tänään katsoin Helsingin Sanomista sellaisen artikkelin. Sen nimi oli "Tältä näyttää suomalaisten ostoskori vuonna 2021. Ostoskori, onko selvä? Joo. 5 trendiä tulee ensi vuonna. Muuten mulla on tässä nyt 4 trendiä. Unohdinko mä yhden? Katsotaas. Ehkä tuolta jostakin löytyy, kun mä katson. 5. Joo, täällä on vielä tällainen kuin elämyksien tavoittelu ja estetiikan arvostus on vielä yksi. Eli laitetaan se vielä tuohon. Eli tiedostava kuluttaminen, sä tiedät mitä sä ostat, sä et osta mitään turhaa ja sä ostat sellaisia asioita, jotka esimerkiksi varmasti on puhtaita. Ne on ekologisia, ne on ehkä tarpeellisia sulle itselle. Sitten kokonaisvaltainen, eli koko fyysinen ja psyykkinen ihminen hyvinvointi. Supervaivattomuus. Mitä ymmärrät tällä? En ymmärrä, mitä tarkoittaa vaivattomuus. Joo, mikä on vaiva? Mikä joku sua vaivaa? Homma. Okei, mutta lääkäri kysyy, mikä sua vaivaa? Että jos joku ongelma. Joo. Fyysinen ongelma tai voi olla psykologinen ongelma. Se voi olla mikä vaan, joku vaiva, mutta vaivaton. Ajattele maidoton, sokeriton. Mikä on vaivaton? Siis tarkoittaa, että ei ole ongelmia. Kyllä, se on ongelmaton, ei ongelmia. Eli superongelmaton. Se on helppo. Helppo asia. Vaivaton, ongelmaton, helppo asia. Sitten oli yksi trendi, halu kehittyä, että sä olet parempi ruoan laitteen. Sä olet hyvä kokki. Ja sitten vielä toi estetiikka. Mikä on elämys? Elämys, no jos joku uusi asia ja
Ja mulla on paljon ajatuksia tästä asiasta. Joo, no, joku ehkä hyviä ihan ajatuksia. Joo. Se on joku experience, joku ihana elämys, joku positiivinen asia. Eli näitä trendejä, nämä 5 trendiä on sellaisia. Tänään Helsingin Sanomissa oli visio siitä, mitä suomalaiset ihmiset haluavat vuonna 2021, kun he menevät kauppaan. Mikä on sun, tervetuloa Emilia, sä voit kommentoida vielä, mutta Iina, kerro ensin, mitä mieltä sä olet tästä? Kaikista trendistä. Joo. Miltä kuulostaa sinun korviin? No, ensimmäinen trendi, tiedostava kuluttaminen, hyvä asia, koska minä joskus kaupoista saada turhia asioita. Joo. Mulla on oma lista mukana. Joo. Koko aika, mutta joka kerta mä ostin turhia asioita. Joo. Ja sitten korona, valtainen hyvinvointi. Joo, eli sen no, kokonaan. Tosi hyvä trendi. Tarkoitatko, että kaikki tuotteet on terveellisempi, hyödyllisempi? Kyllä, varmaan se tarkoittaa sitä. Jos haluat googlata, niin tällä samalla voi olla, että löytyy tämä artikkeli tuolta. Mä en tiedä, koska mä tilaan itse, niin mä näen kaikki. En tiedä, onko se auki kokonaan, mutta täällä sanotaan tuosta kohdasta, että syö ruoka, liikunta, uni, nukkuminen, kaikki mitä ihmisellä on mielessä, niin se on yksi trendi. Kaikki trendi on tosi hyviä minusta. Voisitko sä itse elää tämän trendin mukaan vuonna 2021? No, pitää yrittää. Pitää seurata. Joo. Niin, ja se on, mä luulen, että se on se, mitä monet ihmiset nyt ajattelevat. Eli se on se hyvinvointi. Tiedän, mitä syön, tiedän, mitä teen. On helppo, ei ole aikaa. Ja sitten tämä on minusta vähän yllätys, monet haluavat olla hyviä kokkeja. Ja sitten, että on kaunis vielä. Hyvä. Hei, kiitoksia Iina sulle. Kiitoksia. Emilia yritti tulla myös mukaan, mutta ei ilmeisesti saanut ääntä, mutta voi sitten katsoa videon myöhemmin. Kiitos sulle. Kiitos. Nähdäänkö kiitoksia me paljon. Taas? Ja moi moi. Okei, moi moi. Mukavaa päivää. Samoin.